heti perjantaina 14. päivä helmikuuta ystävänpäivänä Madetana-salissa on järjestetty konsertti. Tervetuloa! Siellä juhlitaan Pohjanlaulun 105-vuotista taivalta ja pitkäaikaisen kapellimestarimme Rauno Rännälin musiikkiteoksen arvoa. Ja siellä on myös mahdollista kuulla loistokilloista tuttua Oulun omakoistaa Juho Stronerusta. Tervetuloa! Ja nyt sitten tällä kerralla naisia, se kuvaa kuuntelemaan serenaadia. Hyvä. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Hyvä. Kiitos.